No niin, tämän päivän luukussa ollaan täällä Puuvilla joulumyymälässä ja mulla on nyt 30 sekkaa aikaa ottaa mitä mä saan mukaan ja mä saan vissiin kaikki sitten itelle tämän jälkeen, niin kivaa, koitetaan 30 sekunnissa ottaa mahdollisimman paljon pukin pajasta. Joo, käsi saippua, tässä on käteen pari kuppia, lapasia, ainakin parit. Joo, Miksan pelipaita, Lennin pelipaita, Rubin pelipaita, Rambon paita. Joo, juomapullo tuosta noin. Pari kassia. Ja siinä. Jes, eli katsotaan mitä mä sain aikaiseksi. Tää olisi kyllä varmaan, sanotaanko näin, että ihan hyvä fiilis on, että mä veikkaan, että jos joku saisi tämmösen lahjaksi jouluna, niin olisi aika tyytyväinen. Eli mä sain Rampon paita. Sitten vähän lisää paitoja. Rubin paita. Paita. Limsa Hämäläisen paita tosta noin. Sitten. Ja Proffan paita vielä viimeisenä. Niin kyllä paitoja pitää olla aina. Pitää olla varaa paitoja. Sitten avaimen periä Tower. Sitten tämmösiä. No jotakin tämmösiä juttuja. Niitäkin noin paljon. Sitten. Pari tota pori tämmöstä niinku kantokassia, kun pitää mun johonkin nää saaha. Niitä on pari. Juomapullo. Voi juo klökiä sitten jouluna tuosta noin. Ja narukeräs, shoutout narukeräs. Kahvikuppi. Käsisaippua. Käet pitää olla puhtaana. Ja sitten kun ne puhtaat kädet, niin että ne saa piettyä lämpimänä, niin yhdet lapat ja sitten kun nuo menee hukkaa, niin toiset. Muistakaa seurata SC joulukalenteria. Mielenkiintoisia luukkuja luvassa.